Moi ja tervetuloa Fresh Fitness kuntosalille. Mun nimi on Lauri Hasanen ja tämän videon tavoitteena ja tarkoituksena on esitellä meidän salia ja kertoa, että miksi jokaisen on järkevää ja hyvä tulla treenaamaan meidän salille. Jokainen Fresh Fitness-sali on iso. Jokainen meidän sali on yli 1000 neliötä. Meiltä löytyy yli 40 kardiolaitetta, yli 40 kuntosalilaitetta, iso vapaaharjoittelualue, venyttelyalue ja ryhmäliikunta. Ryhmäliikunnassa meillä on tarjolla yli 100 viikkotuntia Les Millsin tarjoamia tunteja. Lisäksi meiltä löytyy myös personal training palveluita. Fresh Fitness kuntosalit on auki aamu 5 ilta 24. Meille tullaan sisään omalla jäsenrannekkeella. Me ollaan auki vuoden jokaisena päivänä ja henkilökunta on auttamassa 6 päivänä viikossa. Monella kuntosalilla on vuoden tai 2 vuoden sitoutumisaika. Meillä ei ole sitoutumisaikaa. Meillä on kuukauden irtisanomisaika, jolloin jäsen pääsee myös lopettamaan harjoittelun silloin, kun hän haluaa. Me tehdään asiat yksinkertaisesti, fiksusti ja isolla intohimolla. Siksi me pystytään tarjoamaan huippulaatua edullisesti. Tervetuloa treenaamaan!